hyvä. Eli tää on sen sorttinen lämminhenkinen ihmissuhdekomedia, jossa on tragiikkaa, jossa on ongelmia, jossa ihmiset taistelee onnensa puolesta ja toisaalta seikkailee ja kaikki. Tässä on neljälle hengelle hieno työ siis. Ja nyt tämä esitys erityisesti lämmitti mun mieltäni kovasti. Viehättävä esitys, oli hyvät näyttelijät ja sitten mä en ole Jukka pitkästä aikaisemmin nähnyt näyttelijöitä, niin minun mielestä niin kuin uutena näyttelijänä, niin hänen tapa näytellä oli tosi viehättävä, sellainen rento ja jotenkin hyvin juurtunut ja toki kaikki näyttelivät hyvin, mutta oli ilo seurata tämän päähenkilön työskentelyä. Ja sitten siellä oli paljon sellaisia tunnistettavia kohtauksia. Muutamia aika hauskoja one-linereita, jotka asui joukossa. No tykkäsin tosi paljon ja erityisesti tykkäsin tästä mahtavasta dialogista ja nohkelasta sanailusta, mitä siinä oikein jäi odottaa, että no mitäs seuraavaksi. Hyvät tunnelmat ja semmoista ihanaa pakoa ja irrottautumista arjesta, mutta silti tavallaan niin totta. Kannattaa mennä katsomaan. Neljä näyttelijää tekee monologin. Valtavan pitkät, noin hienosti. On se upeaa. Valtavan harjoittelun työn jälkeen. Kiitos ja kunnia. Hauska rakkaustarina, jossa oli vähän draamankin käänteitä, eikö vaan? Ja tuli mieleen tuossa, kun seurasi tuota esitystä, että ehkä niinku omassa elämässäkin voisi olla tämmöisiä hauskoja vivahteita. Ja tuli hyvälle tuulelle. Ja niin kuin tuli molemmat puolet, niin uusi näin draama ja komedia oli kaikilla näyttelijöillä hyvin hauskaa. Se on pelkästään komedia, vaan siinä oli tässä varsinkin toisella puoliskolla oli tämmöistä hauskaa draamaa myöskin tietyllä tavalla. Että tosi hyvät suoritukset ja tuli oikein hyvälle mielelle. Kokonaisuudessa, jos ajatellaan näitä, se oli hyvä. Kerrankin hienosti käytetty myöskin tuota suunnittelemaan ja näyttämöä. Ihan oikealla tavalla ja voimallisesti. Siinä oli, no totta kai se on paikassa. Ja se, että siis niin kuin kokonaisuus pelasi siinä. Kaikki tuotannon ajatuksetkin meni ikään kuin, ajoitukset siis menivät ikään kuin oikeaoppisesti. Vaikka puhutaan komediasta, niin tämä oli draamallinen komedia. Ja sinne pyrittykään. Komediaan kuuluu draama. Niin, että se ei missään tapauksessa pyrkinytkään olemaan sen kaltainen komedia, että olisi vaan naurattanut, vaan tässä on ihan vakava sanoma. Mari Turunen on yksi ainakin mun todella lempari näyttelijä. Hän nyt oikein räväytti tuossa toisessa näytöksessä oikein todella. Not helpottuneet. Sen takia, että joku mukana tekee, mutta jääkö sanomatta mikä se oli? Ei meillä mitään. Meillä ei ollut keskenään, mutta mun piti sanoa siksi ja tuli seksi. Joo. Ja se oli vähän erilainen, se korjaapa nyt siitä sitten, että näin. Se oli vähän semmoinen asia. Minä vähän aikaa kelattiin ja sitten mä vaan sanoin, että sano nyt sinäkin jotakin. Eihän ihan mennyt näin. Sitten pussattiin ja pari kertaa. Ja niin. Oikein hyvältä. Oikein. Heitti taas siihen. Niin, ja mulla tuntuu oikein hyvältä. Ehkä olisi niin nuoruuteen palannut silloin, että hänen kanssaan sai jo. Se karismaattinen. Niin. Oikeastaan tuttu joka paikassa kielmöinti. Joo. Se on siinä. Kyllä. Siis näin. Ihan kauhean. Näin semmoisen äimistä, että miten täällä on näin kuuma. Se on varmaan tämä järjettä karisman määrä, mikä esimerkiksi jokaista huomioon. Voisi olla vaihepuoli. No se voi olla myös vaihepuoli. Vaikka vähän on oikeasti 32 kosteutusnäytelmissä sanotaan, niin eikö se silloin vielä paikkaa? No ehkä mun vaihepuoli. No, mutta hyvä meininki. Mun mielestä meni aika hyvin. Eilen ennakossa saattoi olla ehkä vähän parempi, mutta siis ei ollenkaan huono ensiltä, että aina pystyt petraamista on hauskaa ja silleen. No nyt teidän kemia, koska munkin tuli nyt. Elää huoli, voi ihmisen. Mutta te olette niin, sano se. Ei, mä en enempää. Tää sanot mun mielestä tosi. Eli lämpimät tunnelmat. Joo. Kyllä, ja sitten se oli musta mukavaa, että yleisö siis selkeästi niin kuin haluaa katsoa komediaa, mutta ne myöskin, niin kuin, ja sitten he saavatkin katsoa kyllä, mutta ne myöskin siinä sitten muistaa tai siis jotenkin niin jämähtävät myös sen asianäärille sillä hyvällä tavalla, siis tarkoitan, että suostuvat myös vakavoimaan. Niin, suostuvat myös vakavoimaan, että se ei pelkästään semmoista, että missä tässä on se kiinni. Ja siis tuossa on aika paljon asiaa, että se mä oon nähnyt kaikki Tampereen komediateatterin jutut 20 vuoden ajalta ennen ensi iltaa. Mutta koska mä tykkään tästä jutusta niin paljon, niin mä en ole tarkoituksella nähnyt tätä
kerran vielä komediaa ennen ensi-iltaa, joten tämä ensi-ilta oli ensimmäinen kosketus mulla tähän tässä talossa. Olipas hyvä, että jätin, koska nyt mä tiedän, että tuntuu nähdä näytön ensi kertaa ja jännittää sitä. Mä olin ihan sulosen onnellinen siitä, että mä tein näin. Ja mä toivotan kyllä kaikki aikuiset ihmiset tervetulleeksi katsomaan. Aikuisten ihmisten parisuuden näytelmiä ei ole paljon, mutta kerran vielä. Ihan hyvät tunnelmat, että hieno tota, se on hieno näytelmä ja jos nyt itse pystyy sanomaan, niin kyllä esityskin on hieno, että tulkaa nyt katsoa. Ja upeasti vetävät ja on komediaa ja on ihan ajateltavia asioita, että varmaan kaikille, jotka tykkää romanttisesta komediasta, niin tervetuloa vaan.